No niin, tässähän ollaan nyt niin Kiuruveden keskustassa tuossa. Nyt ollaan eri, vähän eri suunnassa kuin viimeisen oltiin. Olisiko tässä vähän semmoista vilikkaampaa paikkaa nyt mitä viimeisen? Viimeisen oli aika hiljasta. Voidaan seurata vähän tässä niin tää Kiuruveden hurjaa liikennettä. Hurjan näköistä liikennettä. Tältä se näyttää. Tuollahan me viimeksi tuolta, missä tuo K-supermarket nyt on, niin tuolla suunnassahan me viimeksi lennittiin. Siellä on se tori, mutta nyt ollaan pikkusen täällä toisessa suunnassa. Että ollaan täällä K-marketin takana vähän. Siinä tien toisella puolella sitten se K-marketin, niin toisella puolella niin siinä näkyy sitten hotellia. Elikkä tuolla. Siellä on hotellia. Pikkusen otetaan alemmas. Meneekö kovaa tuulon tuossa tuolla korkeammalla yläilmassa? Me ollaan nyt itse asiassa tässä Rollsin ja Kotipizzan piällä. Tässä rakennuksessa, missä minä nyt olen, niin vieläkin varoittaa tuolta. Minä otan vielä alemmas. Ja nyt ollaan Rollsin ja Kotipizzan niin piällä. Minä kohta lennän tuonne vähän eteenpäin ja otetaan tuota otetaan sitten kamerakulma tuonne pikkusen taaksepäin. Niin, että se missä ne on ne Rollsit ja koti siellä. Siellä on, siinä näkyy olevan tuo pikku aata tuossa, niin mikä mini tuo, niin se on Kotipizza. Kottiin kulee, kottiin tuovat tuolla ruuat sitten. Aika kovia tuulia tässä ollut viime päivinä, että ei kovinkaan korkeilla pysty olemaan, kun varoittaa. Aika hyvin se tuo kopteri niin tuolta tuulta vastaan taistellaan. Nyt se taas varoittaa. Aika hyvin se tuota tuulta vastaan taistellaan, mutta tuota silti pitää olla pikkusen varovana, että ei lähde tuota tuulen mukaan. Käännyttää. Siinä on Lähi-Tapiolan lippu, kun siinä on. Vakuutusyhtiö on siinä. Meikäläinen on siellä, Volvo näkyy ovi aaki. Teetään tuosta tämmönen smoothi pyörähys nuin ja käypä vaikka siinä K-marketin että vähän tuota korkeutta. No mitenkä se nyt, anteeksi. Laitetaan vähän alemmas, kun se tuota tuulta herii on. Raahoittuu vähän tuo kopteri. Siinä on K-supermarket. Siellä pitää kohta käydä lennon jälkeen kaappaostokset tekemässä. Kyllä täältä jonkun verran liikennettä on, mutta ei nyt mitään hurjaa kuitenkaan. Laitetaan tuosta pyörähettä. Ympäri. Minä olen koettanut opetella tällä mahdollisimman smoothisti kääntämättä, ei tuli semmosia liian jyrkkiä kertakäännöksiä, että se olisi vähän nätiimpätä sitten tuo, kun näkyisi mukavemmin sitten videossa.
että ei se nyt ihan kokonaan. Tässä ympäristössä. Vähän tässä liikenteen seassa nyt pyörittää. On se tämä mukava tämä kopteri, kun tällä pystyy tällä näyttämään sitten vähän. Vähän näyttelemme, että missä sitä asuttaa ja näin. Ilmasta näkyy kuitenkin ihan eri vinkkelistä tämä homma. Siinä on kanssa tuo vihreä kyltti tuolla rakennus. Tuossa on pizzeria. Siinä on pizzeria. Vihreä tuommoinen kyltti näkyy. Käydäänpäs tuolla kuvaamassa. Näin tutuu auto. Häh? Näin tutuu auto. Joo. Sanomaan terve. Minä olen kuvaamassa. Kuvaa vain. Paljon on paino kuonne? On. Paljon? 20 kiloa? Ei, 16. Selvä. Joo, siinä kävi tuttuja. Tuttuja samalla. Samalla tuossa niin kävivät kysymässä, että paljonko on painopuoli. Heittivät vähän yläkantti, että 20 kiloa, että ei ole vasta kuin 16 lähtenyt. Niin. Mutta sinne ollaan hyvä tuota alakuoji. Eihän tuonne olisi ennen kuin se 4 kiloa jäljellä. Mutta tämmöstä täällä isossa sitissä. Kato ottaa vielä vähän tuonne torille. Näkyykö siellä mitään? Nostettapa vähän korkeutta. Siellähän se tuo nyt näkyy, mikä tuo aakio on tuolla, niin se on se tori. Siistin sielua. Riikki kuuluu. Mutta eipä tässä, eiköhän me pikkuhiljaa lyyvä purkki meikä tullut nyt tätä takaisin. Nythän työn jäättä minut. Minä seison. Aloitamme kapteeni Pottukoira täällä, aloitamme laskeutumisen. Aloitamme tästä laskeutumishomma. Elää pielettyä. Siellähän se Volvo odottaa. Ajetteko sisällä? Pitäisikö meidän ajia tuosta sisälle? No ei ajeta. Laitettapas tuosta, niin meikä laittaa ländiä. Nyt se lähti laskeutumaan. Se on siinä. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.